1, 2 ja liitä leviää. Pottu-uutiset, pottu-uutiset. Ja pottu-uutiset, ja pottu-uutiset. Bravo, hyvää päivää pottu-uutisista. Tänään uutisaallo Harjalla kipiä ja kaksitahinkatkuneen uutinen. Kun oli käynyt ikävä yhteensattuma, Tuomiperän Tapsa oli tähännyt ja ohi ja osunut samalla perällä asuva Kalle Suzuki PV:n kaksitahtitankin kylkeen. No, siinä leimahti hyvää nuotio. Vieläkin kuulemma paistavat kysseisellä Kokolla kylän viimeistä lehmää, jonka Tauno oli senkin vahingossa kaatanut. Kävimme Taunua puuttelemassa asian tiimoilta. No mitä hippivätkö nykyjänikset perhanako ihminen saa nykypäivänä ees vaimon kanssa keskustellako kaiken maailman mopopojat ja lehmävasikat yrittää olla niin maalitaulua ja nyt ne vielä minulta pyytää korvauksia jostakin ihan ihme hommista, mistä meidän perällä ei oo kuultu eikä kuulla vielä seuraavaan 100 vuosirenkaaseen männyasteikolla. Seuraavaksi mennään kirkonkylään kohuttaneeseen tragediaan, jossa kyllä ainoan koiran uistaen rautakauppaa ei ole tullut uusia ilmanputsareita, eikä pakoputkia, eikä alumiinikansia, eikä renkkaa ilmanpaineventtiilin korkkeja, eikä imukauloja, eikä Tex-villereitä. Kaikki muu oli kyllä vanahinkin kestänyt, mutta Tex-villerit oli ollut kovaa paikka. Kyllä iäkkäimmälle herralle oli tullut noja nuolia pääsärky, kun oli kuullut tragedian. Hän kommentoi päivällä tehdyssä haastattelussa, että näin kova shokki tuli viimeksi talvisojassa 54-vuotiaana, jossa kahvinkorvike vaihdettiin taas normaaliin kahviin ja viinahakkuun ei tarvittu enää viinahakukorttia. Kyläläistä alkoi kuohuttaa, että joko olisi kapinan paikka, mutta onneksi kulkurimme Taissa toi uudet villerit suuremman kioskista kaukaa niittyjä ja peltojen tuolta puolen. Mutta nyt pottutalous-uutiset! Kaalimarkkinat jytisee. Oravan nahkoja voi saada jopa 3 kipaletta lanttukilua kohe, joka tekee rahassa ainakin 6 rahaa. Maitomarkkinoilla taas on taantuma, kun litrat alkaa olla jo alle oravan nahaa, eli 20 rahaa. Toivottavasti kuitenkin bisnes kulkee ja on varaa tehdä vielä muutama lapsi. Tähän päättyy pottu-uutiset ja ei muuta kuin helekun ja kuokat korkealle.